ja odotat. Joo, kato estet. Rauhas. Istu. Hyvä. Istu alas, ota pidäte. Ja. Hop. Hyvä. Hyvä. Kato estet. Ota vähän rauhas, istu. Pohja pidäte. Odota. Hyvä. Joo. Okei, ota käyntiin. Mä en näe mitään. Tuliko se juureen vai? Tuli siellä juuri, mutta kielsissä se Nyt tuntuu? Joo. Tuossa vaan kun sä tuut, voidaan eteä sun tarpeesta. Ihan samalla tavalla kun sä tulit tuossa alussa. Pidät sen pyöreänä, puupohja ja sisäpohkeen välissä. Sitten kun sä tuut täällä okserille, niin kierrät toi okseri tuolta myöskin, että sä saat vähän pidemmän ja suoremman tien. Mut sit kun mä tuun sinne, niin mä annan sen olla ihan rauhassa. Joo, kun sä tuut esteelle, istu pystys ihan itse ja käden rauhassa. Älä vedä yhtään, ei yhtään, vaan pysyt vaan ihan suoraan. Hyvä. No niin. Ja taas pyöreäks. Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Okei, ota käyntiin. Ja haluatko tehdä pienen radan? Ja few cents. Yeah, maybe we try this. Sillä ei ole ensimmäistäkään merkkiä missä. Mä en nyt tiedä, eikö mä kysyn tätä, mutta onko onkaan helppo laskea askeleen? Onko onkaan helppo laskea askeleen? No, on tässä silleen, nyt kun mä vähän niin vaikutin, silloin aluksi tuli juuri, koska mä tulin vaan ihan hyvin. Nyt tulee vähän vaikutus. Sä hyppäät tosi isosti, mä olisin olla, että mä Eli siis Niinku aluksi sä et tehnyt mitään. nyt kun mä vähän tein jotain, niin katsotaan. Niin. Eli se on oikeastaan ihan täsmälleen kuin toi tyttö sanoi. Että aluksi sä kuulemma teit jotain ja sit niinku... Ei, niin päinvastoin. Aivan kuulin, että se tuli sen. Sitten tyttö sanoi, että ei saa tehdä yhtään. No niin, Joo, ja niin sitten kun Aino teki niin, eli Aino teki päinvastoin. niin. Just niin. Niin, sitä mä olin selittäessä. No, Eli nyt se tyttö luulee, että aina ei tehnyt mitään. näin tämmönen käsitys mullekin. Katsotaan mitä tää. Mä en käsitä tätä. Okei, sä aloitat toi okseri, käännät ja tuut tonne okseriin toi pystyperä. Onko siinä välikuva tässä? Sopivasti. Ja tuut alas ja vaan odotat. Jos tulee iso hyppy, niin otat vähän takaisin ja odotat vaan. Mutta älä lähde missään kohtaa tekemään mitään ihmeellistä. Vaan odotat ja katsot miten se hevonen tekee. Okei? Sitten ne etsit. Ja sitten joo. She's doing this three first. Maybe not so good then. And she's... Istu vaan rauha. Hyvä. Katot seuraavaa.
Rauha. Joo. Varo, odota. Miten se meni? Hyvin. Okei, tuu se viimeinen linja vielä kerran uudestaan. I asked how did it go because I see nothing. Oh, I'm in the No, it's okay. Ota kiinni, puolipidäte siellä, hyvä, just noin. Ja siinä laukastut sisällä, kato estet. Pidä toi laukka, hyvä. Kato ja odota. Oo. Hyvä. Ja odota. Joo. She likes to jump. Perfect. Joo. Se ympyrä, toi okseri ja pystyperä. From the other hand. Estoy acá. ¿Qué es eso? Joo. Look the same. Stay calm with you. Ja vaan odotat siinä välissä. Odota. Hyvä. Odota. Brr. Hyvä. Se on vähän pitkät ohjat, ota vähän lyhyemmät ohjat. Hyvä. Miltä tuntuu? Ei se kuulu. Eikö se vielä jotain? Ja miltä tuntuu? Mielestäni se tuntuu aika hyvältä. Hyvältä? Haluatko tehdä jotain lisää? No, mitä jos tää oli vähän väsynyt? En, mutta se on ihan miten sä oot nyt siellä selässä, sä oot pomo. Onko toi mulle tänne? Sä haluat nyt, jos sä ajattelet, että sä haluat ostaa sen, niin sun täytyy kokeilla kaikki mitä sä haluat. Mä voisin vähän istua alas. Joo. Sä voit tehdä, ota tähän ympyrään, tähän päätyy. Joo. You're gonna only make some transition, trot, canter, have a look at it. But jumping is good. Joo. Just take it once back, really slow Yeah. it down, and then Ota. let it go again. Kiinni, Yeah, that's ja eteenpäin. Hyvä. And then a few times, and then she's... Ja uudestaan sama juttu. Pitkä puolipidäte, kädet yhteen ja nyrkit Yeah, kiinni. that's already better. Hyvä. Ja taas kiinni kokonaan, ota ravi, vielä vähän enemmän. Ja eteenpäin. Yeah. Istu vaan. Noin. Kädet yhteen. Hyvä. Ja vaihdat suuntaan. Let her do a twirl. That's easy, just still and let her stand. Ja sit seuraavaksi kun sä tuut aidan viereen, niin otat pysähdyksen. Hyvä. Valmistele. Ja vaan istut alas. Pysä. Ja. 9. Näin. At least. At least näin. Hyvä. Ulko-ohja. Nyrkit kiinni ja kädet yhteen. Hyvä. Ja ota taas ravi vähän kiinni ja sitten taas eteenpäin. Semmoinen kunnon puolipidäte. Hyvä. Tosi hyvä siellä. Super than the jumping saddle. Ja brrr, kädet yhteen, istu rentona. Hyvä. Let her do a medium trot. Okei, and then, ja sit käännyt, tee joku linja Just a keskiraviin. bit contact in the bit. And then Pidä easy yhteys rising. ohjalla. Pidä yhteys. Hyvä. Ja istu alas, lyhyempi ohja. And it's easy to surrender the shoulder. Tämä lyhyempi ohja, 15 senttiä. Noin. Vielä lisää. Nyrkit kiinni. Joo. Kädet yhteen. Hyvä. Pidä vastaan, riittää, tosi hyvä. Joo. Näkö? Really easy. Okei, jos sä haluat nostaa laukaa. Hyvä. Joo. Now take the shoulder Ota uudestaan, ota lyhyemmät ohjat. already. Joo. The quarter
ajattele enemmän kouluratsastusta. Sisäistuinluun nosta. Joo, hyvä. Parempi. Ja sit vaan istut alas. Shoulder handles. You can do the easy. Ja ota lyhyempi laukka. Lyhyempi laukka, istu alas vaan. Hyvä, hyvä, hieno. Ja päästä vähän ohjasta. Noin. Ja. Ja. Contact center. Ja. She's doing it. Joo. Hyvä. Nyt sä voit kokeilla myös ravata vähän eteen alaspäin. Tai tehdä saman ihan miten sä haluat. Jos sä haluat laukata vielä toiseen suuntaan, niin teet. Oo, hyvä. Joo. Pidät vaan hyvin rauhassa, kevennät, hyvä. Noin. Is it alright if I stop filming? Yeah, I think. Alright.